Sairainen, Sport RSPDA tulee ja pokkaa toistamiseen. Voiton täältä Lahdesta. Naantalin aurinko paistaa ja koko tämä palkittu kolmikko, kuljettajakolmikko on täällä yhtä hymiä, niin on myös Jari-Matti Latvala. Mukava viikonloppu. Tosi mukava viikonloppu ajaa, että kelit on ollut hyvät, auto on perittänyt hienosti ja nyt on päästy nauttimaan paljon enemmän kuin viime vuonna, kun mä rikoin sen laatikon silloin viime vuonna, niin me joudun näin 3 vaihteella, niin nyt on ollut kaikki 5 käytöt ja on ollut tosi nautinto laskea, että mutta on tää autokin parantunut vuosi, sitä mitä tää oli vuosi sitten, niin tää on parantunut paljon, että se on tehty pieniä tarkennuksia, että tää valmistui niin hirveellä härällä, että se oli niin kuin vähän puolivalmis vielä, kun tultiin viime vuonna ajamaan. Tänä vuonna kaikki kunnossa ja mies ottaa näitä vähän viilennystä. Näin ensihätää. Lämmintä on ollut ja vauhtia on riittänyt ja vauhtia ja pyöritystä on riittänyt sulla koko viikon ajan. Viime viikossa Jyväskylässä, tänä viikonloppuna Lahdessa, huomenna ollaan taas jo Helsingissä ja sieltä tähdätään sitten Saksan asfalteille. Onko niin, että tästä alkoi se pitkään kestävä voittoputki? No toivottavasti ainakin semmonen ylämäkijakso, että nyt on tietysti 2 kilpailua voitettu, hieno juttu, mutta Saksassa pitää olla nöyrällä mielellä. Ei ole asfalttikilpailut ollut meidän kalustolle niin vahvoja ehkä mitä tolle kilpailevalle Citroen tallille, mutta töitä tehdään ja toivottavasti me saataisiin autoa paremmaksi ja olisi hienoa ajaa taistella niistä 3 joukkoa asfaltillakin, mutta tavoite on 5 joukkoa, että siitä niin lähdetään, että ne asfaltit sillä mielellä ja sitten soralla tietysti 3 joukkoa nyt loppukausi, että niillä mennään, mutta kyllä tässä kiirettä tosiaan pitää, kun huomenna pitää olla vielä Helsingissä, että ei se ihan hirveästi kerkiä huilaamaan. Mä luulen, että mulle alkuviikosta voi vähän väsyttää, että jos maanantai tiistai joka on vapaapäivä. Silloin on syytä levätä. Nyt ei ole syytä levätä, tänään on aika juhlia. Arvoisa yleisö, tämän vuoden voittaja niin kuin viime vuonnakin Jari-Matti Latvala, Asko Sairainen ja ensimmäistä kertaa Lahden EM-historikrallissa on kyse tuplavoittajasta. Tuonne kunniakirjaan kirjataan siis toistamiseen niin Jari-Matti Latvala ja kyllä taitaa niin olla, että aplodit vaaditaan vielä kertaalleen tälle kaksikolle, niin ensi vuodeksi saadaan Jari-Matti yhtä lailla mukaan ja ei 2 ilman 3, näin se taitaa mennä. Tässä vaiheessa, kun palkinnot on jaettu, niin otetaan totta kai maamme laulu kuuluviin, koska juhlistamme suomalaisia voittajia. Aplodit koko kärki kolmikolle. Jari-Matti Latvala, Asko Sairainen, Veli-Matti Saarelainen, Marko Tikkanen sekä Mika Turkki ja Kimmo Hantunen. Ja champagne lähtee ruistamaan tässä vaiheessa syytä ottaa askel takavasemmalle. Asko saa siellä isoimmat kasteet ja suihku on heti valmis päälle. Näin päästään juhlimaan oikein todenteolla aurinko paistaessa. Tässä edelleen kärkikolmikko, 2 Opelia, 1 Escort. Suomalaista ylivoimaa Lahden teillä. Vielä kertaalleen annetaan koko kärkikolminen raikkuvat aplodit. Näin saavat sitten median edustajat kuvaa voittaja kolmikosta ja varmaan joku yhteispotrettikin on tässä vaiheessa tulossa. Yleiskilpailun 3 nopeinta oli tässä ja kun katsotaan sitten vielä kategoria luokittain, niin Jari-Matti Latvala vie tuolta 3. kategorian D3-luokasta voiton. Ollen siellä nopein, Veli-Matti Saarelainen on D4-luokan voittaja ja samassa luokassa Mika Turkki nappaa toisen sijan. Eli
Sama luokan auto läjätetty, Jari-Matti Latvalan auto on 2-litrainen ja